mukavanäädet teitä tänään. We got one or two special friends from Kouvolalainen. Pari erityistä ystävämme Kouvolasta tullut tänne. And we hope they feel welcome with us too. Toivon, että he kokevat olevansa hyvin tervetulleita myöskin. Isaiah chapter 5 again, please. Jesajan 5. luku jälleen. We shall just read those first three verses. Luemme jälleen nuo kolme jaetta alusta. Now will I sing to my well-beloved. Minä laulan ystävästäni. We had a good look through several scriptures yesterday. Me katsomme useita Raamatun paikkoja eilen. So that we could see that could only be Jesus. Jotta saatoimme nähdä, että tässä voi olla kyse vain Jeesuksesta. No other name given under heaven among men. Ei ole muuta nimeä taivaan alla ihmisille annettu. Whereby we must be saved. Jonka kautta me pelastumme. Now there's a wonderful thing about Jesus. Jeesuksessa on ihmeellinen piirre. He's the only person you can't overemphasize. Hän on ainoa henkilö, jota ei voi ylikorostaa. You overemphasize any Jos ylikorostat mitään muuta, you divide Christians. Silloin kristityt tulevat jaetuksi. You emphasize Jesus and you pull Christians together. Mutta me korostamme Jeesusta, me venämme kaikki kristityt yhteen. I'll sing a song of my beloved touching his vineyard. Laulan laulun rakkaastani ja hänen viinitarhastaan. Let me remind you what we saw yesterday. Salli minun muistuttaa, mitä eilen näimme. It's not the vineyard the song's about. Ei tämä laulu ole vain viinitarhasta, but the owner of the vineyard. Vaan viinitarhan omistajasta. And my well-beloved has a vineyard in a very fruitful hill. Ystävälläni on viinitarha lihavalla vuoren rinteellä. I hope you were encouraged what we looked at yesterday. Toivon, että rohkaistuit siitä, mitä eilen katsoin. God hasn't put you in a barren place. Jumala ei ole asettanut sinua kuivaan hedelmättömään paikkaan. If you're a genuine believer in Jesus. Jos olet aito uskova Jeesuksessa. He's put you in a very fruitful hill. Hän on asettanut sinut erittäin hedelmälliselle rinteelle. And I believe passionately, friends. Ja minä uskon oikein palavasti. If only God's people were just a little more careful over fruitfulness. Jos Jumalan kansa olisi vähän huolellisempi hedelmällisyydessään. There wouldn't be so much room for sects and insects in the world. Ei olisi niin paljon tilaa näille kaiken näköiselle hajaantumiselle Jumalan kansassa. And there were several five things that he did with his vineyard. Ja sitten on viisi asiaa, mitkä hän teki tälle viinitarhalleen. He fenced it. Hän aitasi sen. They didn't put the fence around it. Eivät he panneet aitaa sen ympärille. In fact, you can't. Tosiasiassa me emme itse voi. He's the only one who can do it. Hän on ainoa, joka voi laittaa aidan. And he gathered out the stones thereof. Hän myöskin kokosi sieltä kivet pois. And I don't know if we'll get as far as this today. En tiedä, pääsemmekö me siihen kohtaan tänä päivänä. But it carries a very significant truth. Mutta siinä on hyvin tärkeä totuus. Because if we start to gather the stones, sillä jos me alamme koota niitä kiviä pois, the work isn't of God. Niin se ei ole Jumalan työtä. He gathers the stones. Hän kokoaa kivet pois. I remember when I was very new Christian. Minä muistan, kun olin hyvin uusi kristitty. And I was still conducting a jazz band. Ja edelleenkin vielä johdin jazz-orkesteria. And I couldn't see anything wrong with this. Minä en nähnyt siinä mitään vikaa. I wasn't taking other men's daughters in my arms and marching around the floor. Toisten tyttäriä ottanut käsivarsilleni ja vienyt lattialle heitä. Ei, kiitos. But I was playing the music. Mutta minä soitin vain sitä musiikkia. And I enjoyed the music. Ja nautin siitä. But then, one night. Mutta sitten eräänä iltana. It was just as if it was yesterday. Se on niin todellinen asia kuin olisi eilen tapahtunut. No, it was well over 40 years ago. Vaikka siitä on hyvin yli 40 vuotta. Suddenly in the middle of a performance. Yhtäkkiä kesken meidän esityksemme. God opened my eyes. Jumala avasi silmäni. And I saw the whole thing. Ja minä näin koko asian. This wasn't anything for a Christian to be doing. Ei tämä ollut kristitylle sopivaa. It was 10 o'clock. Oli kello 10. We had to play for another 2 hours. Meillä oli määrä soittaa vielä 2 tuntia. It's one of the most miserable 2 hours I ever spent. Ne ovat olleet elämäni kurjimmat 2 tuntia. And when I was finished. Ja kun oli lopettanut, the trumpet went back into the box. Silloin trumpetti joutui laatikkoonsa. And never came out of there for that purpose. Eikä koskaan enää noussut sieltä laatikosta samaan tarkoitukseen. And then an interesting thing happened. Ja mielenkiintoinen asia tapahtui. Because some of the other Christians, jotkut toiset kristityt, they were trying to get other people delivered from the same thing. Yrittivät saada muita henkilöitä samasta asiasta vapautetuksi. And they used to say to me, he oli tapana sanoa minulle, go and argue with them. Mene heidän kanssaan väittelemään. Hey,
It's no good arguing. Sanoin, ei se hyödytä. It's God who must do the work. Jumalan täytyy tehdä se työ. Because if they do it for any other reason. Sillä jos he tekevät sen jostain muusta syystä. Because they've been indoctrinated. Sen tähden, että heidät on sillä tavalla opetettu. Or brainwashed. Tai aivopesty. Or commanded. Tai käsketty. Or subjugated. Tai alistettu. This is no good. Se ei hyödytä. But when it's born of God. Mutta kun tämä asia syntyy Jumalan taholta, and the transformation is complete. Silloin tämä muutos on täydellinen. This is why Epaphras was such a fine church member. Sen tähden Epaphras oli niin erinomainen seurakunnan jäsen. Oh, he wasn't a member of Kotkan Vapaakirkko. Hän ei ollut Kotkan Vapaaseurakunnan jäsen. He was a member of the church at Colossae. Hän oli Kolossan seurakunnan jäsen. And it says in Colossians 4:12. Ja Kolossalaiskirjeen 4:12 sanoo. Epaphras, who is one of you. Epaphras, joka on yksi teistä. Labors fervently for you in prayer. Hän palavasti taistelee teidän puolestanne rukouksessa. What's he working so hard for? Miksi niin kovasti? That you may stand perfect and complete in all the will of God. Jotta te voisitte olla täydelliset ja ehyet kaikessa Jumalan tahdossa. And if the Holy Spirit doesn't do it, friends, jos Pyhä Henki ei sitä vaikuta, it doesn't stand. Niin se ei kestä. It's only what God does stands forever. Vain se, minkä Jumala vaikuttaa, se pysyy ikuisesti. Kiitos, Herra. He planted it with the choicest vine. Hän istutti siihen jaloja viiniköynnöksiä. Nobody else has got it anyway. Ei kenelläkään muita niitä olekaan. He built a tower. Hän rakensi sen keskelle tornin. I can't wait fast enough to get to that. Ja en malta oikein odottaakaan, että pääsemme tuohon kohtaan. And he made a wine press. Ja hän teki sinne myöskin viinikuurnan. Because you must understand. Sinun tulee ymmärtää. That in the Christian walk. Että kristityn vaelluksessa. There are crushing experiences. Siinä on murskaavia kokemuksia. Kyllä. Kyllä. It doesn't say he prepared a basket for grapes. Ei hän sanonut, että hän valmisti korin viinirypäleitä varten. But he made a wine press. Vaan hän teki viinipuristimen kuurnan. Oletko koskaan ollut sellaisessa? Get screwed down. Sinut aivan kuin puristetaan alas. Until you think everything's going to end. Kunnes näyttää, että kaikki loppuu. Well, Paul speaks about that, doesn't he? Paavalikin puhuu siitä, eikö niin? He came into that in 2 Corinthians chapter 1. Hän tulee tähän aiheeseen toisen korintolaiskirjan ensimmäisessä luvussa. But he was in that many times. Mutta hän oli monta kertaa tuossa kuurnassa. Well, this is a wonderful vineyard. Tämä on suuremmoinen viinitarhan. But maybe you thought fruitfulness was the big thing. Ehkä ajattelit, että hedelmällisyys on se suuri asia. Not as far as God is concerned. Ei sikäli kuin Jumalaa. On kyseessä. The end product is not fruit. Hänen edessään lopputulos ei ole vielä hedelmä. Because you need fruit to do what I'm going to say. Tietysti hedelmää tarvitaan, jotta voidaan toteuttaa se, mitä aion sanoa. But the end of God's purposes. Mutta Jumalan tarkoituksen päätös is a crushing. On tämä murskaaminen. It brings forth the spiritual wine. Joka saa aikaan hengellistä viiniä. Well, we'll be coming to that in due course. Tulemme aikanaan siihenkin kohtaan. But he says in the song. Mutta hän sanoi tässä laulussa. He looked that it should bring forth grapes, but here come wild grapes. Hän odotti sen kasvaa rypäleitä, mutta se kasvoi villimarjoja. You can't get the real wine with those things. Niistä ei saa kunnon viiniä. And now inhabitants of Jerusalem. Nyt Jerusalemin asukkaat. And men of Judah. Juudan miehet. Judge, I pray you, betwixt me and my vineyard. Tuomitkaa minun ja viinitarhani välillä. Listen to verse 4. Jae 4 vielä. I said verse 3, but we'll go to verse 4. Sanoin, että jakeeseen 3, mutta otamme neljännenkin. What more could have been done to my vineyard? Mitä olisi viinitarhoini vielä ollut tehtävä? Which I have not done for it. Jota en sille tehnyt. So if you are saying to yourself. Jos siis sanot itseksesi. Well, I haven't had the spiritual opportunities of other Christians. Minulla ei ole ollut niitä hengellisiä mahdollisuuksia kuin muilla kristityillä. You're quite wrong. Olet aivan väärässä. Ever since you were transformed by the Holy Ghost. Aina siitä lähtien, kun Pyhä Henki sinut muutti. All the opportunities have been there. Kaikki mahdollisuudet ovat läsnä. And if you haven't come through, it's your problem. Jos et ole päässyt niissä voittajaksi, se on sinun ongelmasi. But I'm here today to encourage you forward. Mutta minä olen täällä tänä päivänä rohkaisemassa sinua. Well, let's go back then. Palaamme siis tuonne alkuun. He put a fence around it. Hän aisasi sen. And I talked to you yesterday at some length about Job. Ja aika pitkästi puhuin eilen Jobista. And we finished with that scripture. Ja lopetimme sillä Raamatun kohdalla. The Almighty shall be your defense. Kaikki valtias on oleva sinun
puolustuksesi. And if the Almighty is your defense, ja jos hän on sinun puolustuksesi, who can do anything against you? Kuka voi tehdä mitään sinua vastaan? Until he removes that fence. Siihen asti, kunnes hän poistaa tämän suoja-aidan. And God has purposes for that. Ja Jumalalla on omat tarkoituksensa siihen. Do you remember what happened with Jesus? Muistat, mitä tapahtui Jeesuksen kohdalla? He had a fence around him from the Father. Hänelläkin oli tällainen aita ympärillään isältä. Kyllä. God himself in Christ. Jumala itse Kristuksessa. The divine man. Jumala ihminen. Humbled himself to human level. Hän nöyrytti itsensä ihmisen tasolle. But his father was his defense. Ja hänen isänsä oli hänen suojansa. You remember again and again they wanted to kill him. Uudelleen ja uudelleen he yrittivät surmata hänet. But the scripture tells us. Mutta Raamattu kertoo. They couldn't do anything. He eivät voineet tehdä mitään. For his hour hadn't come. Koska hänen hetkensä ei ollut tullut. That means the hour was going to come. Se merkitsi, että se hetki oli tulossa. Exactly. Tarkalleen. It did come. Se tulikin. His ministry was ended. Hänen toimintansa loppui. And God took the fence away. Ja Jumala poisti tämän suojaavan aidan. And immediately the devil was on the job. Ja välittömästi paholainen oli työssään. You remember Satan had been defeated? Muista, temptation. Mitenkä kiusauksen korvessa paholainen joutui häviölle. And he couldn't do anything with the Lord. Hän ei voinut tehdä mitään Herran suhteen. He himself said. Hän itse sanoi. Satan comes. Saatana tulee. But he has nothing in me. Mutta minussa hänellä ei ole mitään. Be good if we had a testimony like that. Olisi hyvä, jos meillä olisi samanlainen todistus. And Satan couldn't touch him. Saatana ei voinut koskea häneen. Till his ministry was ended. Ennen kuin hänen virkansa oli loppunut. And then when he became the sin bearer. Ja sitten kun hänestä tuli synnin kantaja. Yeah. Fence was taken away. Tämä suoja aita poistettiin. And God turned him over to the hands of men. Jumala luovutti hänet ihmisten käsiin. Let me remind you, friends. Sali minun muistuttaa, ystävä. Such a situation is going to happen to the church too. Sellainen tilanne on tulossa myöskin seurakunnalle. You read it in the book of the Revelation. Me luemme siitä ilmestyskirjasta. At one point in God's closing plan. Määrätyssä vaiheessa Jumalan loppusuunnitelmissa. He hands the church over to the will of the devil. Hän luovuttaa seurakunnan paholaisen käsiin. Just for a short while. Vain lyhyeksi aikaa. You see, we happen to be the body of Christ. Katsomme satumme olemaan Kristuksen ruumis. Yeah, what we went through, we shall taste. Ja se, mitä hän kävi läpi, sitä mekin saamme maistaa. For him, it was because he was sin bearer. Hän joutui sen kokemaan synnin kantajana. But for us, it was because we bear the glory. Mutta meille se on sen tähden, että me saamme kantaa hänen kirkkauttaan. And we have the privilege to suffer. Ja meillä on etuoikeus kärsiä. In his suffering. Hänen kärsimyksissään, for righteousness sake. Joka tapahtuu vanhurskauden tähden. Well, I still have a few scriptures to take you about the fence. Minulla on muutama sananpaikka vielä tästä aidasta. Go back a chapter, please. Mennään takaisin luvun verran. Isaiah chapter 4. Jesajan 4. And verse 5. Sieltä jae 5. The Lord will create on every dwelling place of Mount Zion. Herra luo Sionin vuorelle ja asuinsijansa ylle. And upon her assemblies. Ja sen juhlakokousten ylle. A cloud and smoke by day. Pilven päivän ajaksi. The shining of a flaming fire by night. Saunen ja tulen liekin hohteen yöksi. What is this? Mitäs tämä on? This is the re-establishment of his guiding presence. Tämä on hänen johdattavan läsnäolonsa uudelleen vahvistaminen. For upon all the glory shall be a defense. Sillä kaiken kirkkauden yllä on oleva peite, aita. Isn't that what happened when Israel came out of Egypt? Eikö näin tapahtunut, kun Israel lähti Egyptistä? There was the cloud by day and the glory by night. Siellä oli pilvi päivällä ja kirkkaus yöllä. And the Egyptians chased after them. Ja egyptiläiset ajoivat heitä takaa. But they couldn't get them. Mutta eivät voineet saada käsiinsä heitä. Because the Lord was their defense. Koska Herra oli siellä heidän suojanaan. And you see, as far as the church is concerned. Ja mitä seurakuntaan tulee. There's only one safe place to be. On vain yksi turvallinen olopaikka. And that's walking in the center of his will. Ja se on se, että me vaellamme hänen tahtonsa keskipisteessä. What about ordinary things like travel? Entä tavalliset asiat, kuten matkustaminen? And the many risks there are in life today. Ja monet riskit, mitä elämässä joudumme kokemaan tänä päivänä. There's one safe place for you. On yksi turvallinen alue. And that's to move in the will of God. Ja se on se, että liikut Jumalan tahdon puitteissa. Yes. Did you hear that? Kuulitko tämän? And the will of God is not difficult to find. Ja Jumalan tahto ei ole vaikeasti löydettävissä. So, not only is his presence a defense. Ei vain sitä, että hänen läsnäolonsa on tämä suoja. But also his person. Myöskin hänen persoonansa. Now let me take you to Psalm 7, please. Psalmi 7. And verse 10. Sieltä jae 10. I suppose you know why the verses differ in English and Finnish.
Ehkäpä tiedätte, miksi nämä jakeet ovat eri lailla merkitty suomen kielellä ja englannin kielellä. When it comes to the Psalms. Kun tulee nimenomaan psalmit esille. Now, you have a look at the beginning of Psalm 7. Jos katsot psalmin 7 alkua. It says, Shigion of David, which he sang unto the Lord. Tämä on Davidin virsi, jonka hän reisasi Herralle. Now that in our Bible is only a heading. Tämä meidän Raamatussamme on vain tuollainen otsikko. But in yours it's verse 1. Mutta suomenkielisessä Raamatussa se on jae 1. Kyllä. So when I come to verse 10, kun minä tulen siis jakeeseen 10, you are in verse 11. Niin tulette jakeessa 11. And it says, my defense is of God. Sanotaan, minun kilpenäni, eli suojanani on Jumala, who saves the upright in heart. Joka pelastaa oikeamielisen tai rehellisen. Aha. So this fence that God puts around his people. Tämä suoja-aita, jonka Jumala panee omiensa ympärille. It has to do with the uprightness of our heart. Se liittyy meidän sydämemme rehellisyyteen. Now there are two things taught in your scripture, of course. Raamattu opettaa tietysti pari asiaa. Thank God we have an imputed holiness. Kiitos Jumalalle siitä, että meille on suotu pyhyys. Christ is made unto us all these things. Kristus on tehty meille pyhitykseksi ja kaikiksi näiksi asioiksi. And because that's so. Ja tämän tähden. As soon as a person is becomes a true believer. Niin pian kuin henkilöstä tulee tosi uskova. He has contact, fellowship with God. Hänellä on yhteys, toveruus Jumalan kanssa. Kiitos Herralle. But there's one thing becomes clear. Mutta yksi asia tulee selväksi. As we continue to walk the way. Kun me jatkamme vaeltaen tätä tietä. And grow in grace. Ja kasvamme armossa. And the knowledge of the Lord Jesus. Ja Herran Jeesuksen tuntemisessa. The thing which has been imputed to us. Se mikä on tällä tavalla aivan kuin laskettu meidän hyväksemme. Has to become imparted to us. Sen täytyy tulla meille meidän osuudeksemme. Now here somebody gets saved now. Sanokaa me joku tässä pelastuu nyt. Now what does the Lord do? Mitä Herra tekee? Takes away all his sinfulness. Hän poistaa kaiken hänen syntinsä. Because he dealt with it on the cross. Koska hän hoiti asian ristillä. And in its place. Ja sen sijaan. Clothes him with a garment of salvation. Pukee hänet pelastuksen viittaan. And the robe of righteousness. Ja vanhuskauden pukuun. So that he can stand before God immediately. Niin että hän voi välittömästi seistä Jumalan edessä. As an upright person. Tuollaisena otollisena henkilönä. Kiitos Herralle. Everything is covered. Kiitos Jumalalle. Kaikki on nyt peitetty. But that's not the end of the story. Mutta se ei ole kertomuksen loppu. Because the thing which God has done for us. Sillä se, minkä Jumala on meidän hyväksemme tehnyt. Needs to become imparted to us. Sen täytyy tulla aivan kuin osaksi meitä. So that we're not just upright through faith. Että me emme ole vain uskon kautta otolliset. But we're upright in reality. Vaan me olemme myöskin otolliset todellisuudessa. And this is the whole work, of course, of Holy Spirit. Tietysti kokonaan Pyhän Hengen työ. This is why we have teaching on discipleship. Sen tähden me opetamme opetuslapseutta. This is why there are so many commands all over the New Testament. Sen tähden kautta Uuden testamentin on niin paljon käskyjä. Kyllä, that lovely little book of James. Tuo suloinen Jaakobin kirje. You remember old Martin Luther? He hated it. Muistat, miten Martti Luther vähän vihasi sitä? Because there was a statement there that he didn't like very much. Koska siellä oli semmoisia lauseita, mistä hän ei oikein pitänyt. Well, I think it's marvelous. Minusta se Jaakobin kirja on loistava. But I thought I'd search around in that little book of James. Minä päätin tutkia sen kirjeen. And see what I could find in it. Mitä siitä löytäisin? And I'll tell you what I found in it. Ja kerron, mitä löysin. Because I've listed them all carefully. Minä kaikki nämä merkkasin tarkkaan muistiin. There are 59 commands. Siellä on 59 käskyä. Direct and indirect. Suoria ja epäsuoria. Now what are all these things there for? Miksi nämä kaikki käskyt siellä? If our righteousness is of faith. Jos kerran meillä on uskon kautta vanhurskaus. Simply because. Yksinkertaisesti siitä syystä. Thing which is imparted, imputed must become imparted. Että tämä, mikä on näin luettu meidän hyväksemme, sen täytyy tulla meissä todellisuudeksi. Be a little more Christ-like today than you were yesterday. Sinun pitäisi olla hiukan enemmän Kristuksen kaltainen tänään kuin eilen. I hope that's true. Toivon, että se on totta. Well, let me take you to Psalm 59 this time. Psalmi 59 tällä kertaa. We'll just find a few more conditions here. Otamme täällä muutamia ehtoja vielä lisää. Now, we can't make the hedge. Me emme voi tehdä tätä aitaa. But we can act in such a way. Mutta me voimme toimia kyllä sillä tavalla. That God is persuaded to take it away. Että Jumala päättää poistaa sen so aidan. So that we can become genuine. Jotta meistä voi tulla aitoja. Psalm 59 verse 9 or 10. Täältä nyt jäi 9 tai 10. Because of his strength I will wait upon you. 10. jäi.
Sinä minun väkevyyteni, sinua minä odotan. For God is my defense. Sillä Jumala on minun suoja-aitani. What is this saying? Mitä tämä sanoo? I will wait upon you. Minä odotan sinua. There is a dependence here. Tässä on tuollainen riippuvuus Herrasta. But those who are so self-sufficient. Mutta jotka ovat kovin itseriittoisat. But they have no need of dependence on God. He eivät tarvitse olla niin Herrasta riippuvaisia. So they think. Niin he luulevat. Defense is just... Silloin Herra poistaa tämän suojan heidän ympäriltään. Does God do that? Miksi hän tekee sen? So that you can learn you're not self-sufficient. Sitä varten, että voit oppia, ettet ole itseriittävä. How do you show your dependence on God? Miten osoitat riippuvuutesi Herrasta? By waiting upon him, of course. Tietysti siinä, että odotat häntä. That's what the psalmist says. Ja niinhän psalmin kirjoittaja sanoo. Those Christians who don't wait upon the Lord. Ja ne, jotka kristityt eivät odota, eli eivät viivy Herran edessä. They're self-sufficient. Ne ovat itsessään riittäviä. But have a look at Isaiah 40. Mutta katso Jesajan lukua 40. That marvelous verse 31. Ja siellä on suuremmoinen jae 31. Those who wait upon the Lord. Ne, jotka Herraa odottavat. They shall renew their strength. He saavat uuden voiman. There are three spiritual experiences waiting for them. Heitä odottaa kolme hengellistä kokemusta. They mount up with wings as eagles do. He kohoavat siiville kuin kotkat. They run without getting weary. He juoksevat eivätkä väsy. They walk and they don't faint. He vaeltavat eivätkä väsy. And of course everybody loves to mount up with wings as eagles. Tietysti kaikki haluavat nousta siiville. So you can fly above the circumstances. Jotta voi lentää olosuhteiden yläpuolelle. And look down upon. Ja katsoa sieltä niitä alaspäin. Kiitos Herralle. This is a very real experience. Tämä on hyvin todellinen kokemus. You know what the scripture says? Mitä Raamattu sanoo? We are seated with Christ in the heavenlies. Meidät on asetettu Kristuksen rinnalle istumaan taivaallisissa. Ah yes, but then there are evil powers in the heavenlies. Mutta siellä taivaallisissa avaruuksissa on myöskin pahanvoimia. As Ephesians also teaches us. Niin kuin Efesolaiskirje meille opettaa. Now what's the situation? Mikä on tilanne? Are we seated with Christ among these principalities and powers? Onko meidät pantu Kristuksen rinnalla istumaan näiden valtojen ja voimien sekaan? Not at all. Ei suinkaan. We're seated with Christ. Vaan me olemme asetut istumaan Kristuksen kanssa. And Ephesians 1 says. Efesolaiskirjan 1 sanoo. Far above all principality and power. Paljon korkeammalle kaikkia näitä valtoja ja herrauksia. So when is the spiritual warfare? Kun siis tapahtuu hengellinen sotatila. And we're involved in it so much these days. Ja me olemme näinä päivinä paljon siinä kaikessa mukana. Especially with national and international matters. Erityisesti kansallisissa ja kansainvälisissä asioissa. And I shared some of those victories with you yesterday. Ja eilen kerroin joitakin näistä voitoista. What position are we in? Missä tilanteessa, asemassa me olemme? Are you looking at the enemy eyeball to eyeball? Katsotko vihollista aivan kuin silmästä silmään? Not at all. Ei ollenkaan. We're seated far above. Me olemme asetettuna istumaan paljon ylemmäksi. So you look down on. Et me katsomme sieltä alaspäin niitä. Kiitos Herralle. I have a very good friend in America. Minulla on hyvä ystävä Amerikassa. And the name of Jimmy Owens. Nimensä on Jimmy Owens. And Jimmy has written some very fine Christian music. Hän on kirjoittanut erinomaisia kristillisiä musikaaleja. And he wrote one called If My People. Hän kirjoitti yhden, jonka nimi on Jos minun kansani. This went right through Britain. Ja tämä kulki esitettiin läpi Englannin. Many people stood to say they would pray for the nation. Monet ihmiset nousivat esiin ja sanoivat, että kyllä hekin rukoilevat kansan puolesta. In fact, there were 70,000. Tosiasiassa jopa 70,000. So there were many, many more than that came to the meetings. Niin että paljon enemmän tuli myöskin kokouksiin. And, I have this in common with Jimmy. Ja minulla on tämä yhteistä tämän Jimmin kanssa. We were both jazz band trumpetists. Me olimme molemmat olleet jazz-orkesterin trumpetisteja. God delivered us both. Ja Jumala vapautti siitä meidät molemmat. Kiitos Herralle. But in that musical, mutta tuossa musikaalissaan he's written a special song, hän on kirjoittanut erään laulun muun muassa, it expresses just what I'm saying, joka ilmentää juuri tämä, mitä sanon. You know, you hear all the Christians saying, kai kuulet kaikkien kristittyjen sanovan. Now keep looking up, brother. Ja katso ylöspäin, veli. Yes, it's a very common expression. No, hyvin tavallinen ilmaisu, eikö niin? Suomi? Myöskin? I think so, yeah. Kyllä. Well, Jimmy writes this. Jimmy kirjoittaa näin laulussaan. Keep looking down. Katso alaspäin. We're seated in the heavenly. Sillä meidät on asetettu taivaallisiin. It's a very good thought. Se on oikein hyvä ajatus. And that's why this defense is so important. Sen tähden tämä aita, suojus on niin tärkeä. It's when you wait upon the Lord. Kun sinä odotat Herraa. You mount up with wings like eagles do. Silloin kohoat siiville niin kuin kotkat. But you don't only do that.
Mutta et vain sitä. You run without getting weary. Sinä juokset väsymättä. You remember Elijah? Muistat Elian. He wasn't a young man either. Hän ei ollut mikään nuori mies enää. And he challenged the nation up there at Carmel. Kun hän sillä Karmelilla asetti kansan haasteen eteen. But when eventually God said, now comes the rain. Mutta kun Jumala sanoi, että nyt tulee sadeen. And he understood the sign. Ja hän ymmärsi merkin. He said to the king, get going. Hän sanoi kuninkaalle, että nyt on kiire. Get in your chariot and go to Jezreel. Mene vaunuisi ja aja Jezreeliin. Elijah got out in front. Ja Elia asettui hänen edelleen. And he ran all the way. Ja juoksi koko matkan. And he got there first. Ja saapui perille ensimmäisenä. But this is horses and chariots. Mutta kyseessä oli hevoset ja vaunut. He's not running in front of a half debauched king, half drunk. Ei hän ole juoksemassa puolijuopuneen kuninkaan edellä. He's running in front of horses and chariots. Vaan hevosten ja vaunujen edellä. Did you ever try to run in front of a hevonen? Oletko koskaan yrittänyt juosta hevosen edellä? Voi voi, I wouldn't try. Minä en edes yrittäisi. But old Elijah, on he went. Mutta Elia lähti. And he got there first. Ja saapui perille ensimmäisenä. And how far was it? Kuinka kaukana se paikka oli? 30 kilometers, they say. Lasketaan suunnilleen 30 kilometriksi. Ah, what was the man's secret? Mikä oli miehen salaisuus? How could he run without getting weary? Kuinka hän voi juosta väsymättä? Has he been waiting upon the Lord? Hän oli viipynyt Herran edessä. All right, there's a spiritual teaching here for us. Tässä on myöskin hengellinen opetus meille. But I think one of the most important parts of this verse. Mutta tämä jakeen ehkäpä tärkein kohta. That it has to do with our defense. Liittyy tähän meidän suojaamme. In a world like this, tällaisessa maailmassa, with situations that we face, tilanteissa, joihinka joudumme, they shall walk and not faint. He vaeltavat, kävelevät, eivätkä väsy. Now, there are many who are fainting these days. Monet väsyvät näinä päivinä. Coming discouraged. Lannistuvat. Giving up. Luopuvat. Those who wait on the Lord never give up. Mutta jotka Herraa odottavat, eivät luovu. Why not? Miksi ei? Well, they have the pillar by day and the glory by night. Heillä on pilvenpatsas päivällä ja tulenpatsas yöllä. Now let me take you to another psalm, please. Sitten yksi psalmi vielä. We'll go to Psalm 62 this time. Psalmi 62 tällä kertaa. Kyllä. And we shall read the second verse. Toinen jae sieltä. Third verse. From the ends of the earth will I cry unto you. 62. Ah, anteeksi. He only is my rock and my salvation. Hän yksin on minun kallioni. He is my defense. Hän on minun suojani, I turvani. I shall not be greatly moved. En minä suuresti horju. Now, maybe I get a little bit moved. Ehkäpä minä hiukan horjun. But I'll never be greatly moved. Mutta en koskaan pahasti. Why not? Miksi en? Well, notice his character. Huomaa hänen luonteensa. It's not only that God is my defense. Ei vain se, että Jumala on minun turvani. But there are two things there. Mutta tässä on kaksi asiaa. He's my rock. Hän on minun kallioni. And my salvation. Ja minun apuni tai pelastukseni. Yes, I know the rock on which I stand. Minä tunnen sen kallion, jolla seison. You remember what David sang in that 40th psalm? Muistat, mitä David lauloi psalmissa 40. He has brought me up out of a horrible pit. Hän nosti minut kauhistuttavasta kuilusta. And from the miry clay. Ja savisesta liejusta. And set my feet upon the rock. Asetti minun jalkani kalliolle. Kiitos Herralle. And put a song in my mouth. Ja pani uuden laulu minun suuhuni. Even praise to our God. Meidän Jumalallemme. Many will see it and fear. Monet näkevät sen ja pelkäävät. And put their trust in the Lord. Ja panevat turvansa Herraan. Paul, did you experience any of this? Paavali, koitko sinä mitään tällaista? Kyllä. I had a great experience of this. Minulla oli suuremmoinen kokemus tästä. We were preaching at Philippi. Saarnasimme Filippissä. And there was a demon-possessed girl. Ja siellä oli riivattu tyttö. Fortune teller. Joka ennusti. And her message was absolutely accurate. Ja hänen sanomansa oli aivan oikea. Kunnes huomasi, mistä oli kysymys. This demon was putting a focus on us. Tämä demoni asetti meidät esille polttopisteeksi. Instead of Jesus. Sen sijaan, että olisi korottanut Jeesusta. You see, the girl was saying, tyttö sanoi näin. These are the men that show us the true way of salvation. Nämä ovat ne miehet, jotka osoittavat oikean pelastuksen tien. And that's true. Ja sehän oli kaikki totta. But what was wrong with it? Mutta se mikä oli vikana. The focus went on us instead of the Lord. Painopiste oli meissä eikä Herrassa. And whenever people get focus on a person. Ja aina kun ihmiset kiinnittävät huomion ihmiseen. Hear what I say today. Kuule mitä sanon tänään. They've caught, departed away from the Lord. Silloin he ovat väistyneet eroon Herrasta. Kyllä.
petos. To get our eyes on a person. Saada meidän katseemme kiinni ihmiseen. Johtajaan, on a religious foundationist. Jonkin uskonnolliseen perustajaan. Whatever it may be. Mikä se liekkin? We're not deceived by that nonsense. Se ei saa meitä petetyksi. Kyllä. No, it's Paul. Ei Paavaliakaan. He turned around and served out. Hän kääntyi ympäri ja ajoi sen ulos. And of course there was trouble, wasn't it? Välittömästi tuli ongelma. The businessmen were angry. Liikemiehet vihastuivat. And they thrashed him. Heitä lyötiin. Veri vuoti heidän selästään, kun he takattiin. Sitten heidät heitettiin vankilaan. Tell me, do you think that never moved Paul? Luotko, ettei tämä yhtään horjuttanut Paavalia? I'm sure it did. Kyllä se varmaan horjutti. His emotions must have been stirred. Hänen tunteensa varmasti järkkyivät. His feelings must have been deeply hurt. Ne olivat varmasti syvästi loukatut. And I guess the devil looked through the bars and said, arvaa, että paholainen katsoi kaltereiden välistä ja sanoi, Pauli, Veli, what do you say now? Mitäs nyt sanot, Paavali? You're preaching the gospel of liberty. Sanat vapauden evankeliumia. And here you got your feet in the stocks. Jalkasivat jalkapuussa. And when do you think you're coming out of here? Milloin luet pääsväsi sieltä pois? Yes, you can see it, can't you? Voit nähdä, eikö niin? Was he moved? Horjuiko hän? Yes, but not greatly. Kyllä, mutta ei suuresti. He'd been in this situation before. Hän on ollut tilanteessa ennenkin. And it wasn't long. Eikä mennyt kauaa. Before the focus was back on Jesus. Ennen kuin painopiste, polttopiste oli jälleen Jeesuksessa. Yes, he put my feet on the rock. Hän asetti jalkani kalliolle. And put a song in my mouth. Ja pani laulu minun suuhuni. He did it. Hän sen teki. You can be sure Paul didn't say to Silas. Voit olla varma, että Paavali ei sanonut Siilalle. What number shall we sing? Siilas, minkäs numeron laulaisimme? We won't do too well. We don't have a pianist in prison. Emme oikein taida kovin hyvin onnistua, kun ei ole pianistiakaan täällä vankilassa. What do you think we ought to sing, Silas? Mitähän Siilas meidän pitäisi laulaa? Satta 71 A. Satta 52 A. Do you think it was like that? Tähän tapaanko se mahtoi mennä? Ei. He put a song in their mouth. Hän pani laulun heidän suuhunsa. And up came the song. Ja laulu nousi sieltä. And as these men began to sing with the Spirit. Ja kun he alkoivat hengessä laulaa. And with the understanding. Hengellä ja ymmärryksellä laulaa. God gave that prison one big show. Jumala antoi sille vankille kunnon ravistelun. And everybody was made free. Ja kaikki tulivat vapautetuiksi. And I've chosen my word. Olen valinnut tässä tarkkaan sanani. I didn't say set free. En sanonut, että heidät asetettiin vapauteen. Tunna tiedäthän eron. As soon as you set free, you run. Kun ihminen asetetaan vapauteen, hän pakenee. But when you are made free, mutta kun ihminen tehdään vapaaksi, there's no reason to run. Ei ole mitään syytä paeta. Because you are made free. Koska on tullut tehdyksi vapaaksi. What do you run from? Mitä silloin pitäisi paeta? So when the prisoner comes, siis keep it. Vanginvartija tuli. Aikoi tehdä itsemurhan. Ajatteli, että vangit olivat karanneet. Sen sijaan, että olisi joutunut oikeuteen seuraavana päivänä. Philippi, I remember, was a miniature Rome. Sillä Filippi oli Rooma pienoiskuva koossa. Hyvin harvoilla kaupungilla oli samanlainen asema. He drew his sword and was gonna kill him. Hän veti miekkansa esiin ja aikoi surmata itsensä. Paavali sanoi, älä tee sitä. We're all here. Me olemme kaikki täällä. And the man came under such conviction. Ja hän joutui sellaiseen synnin tuntoon. Hän lankesi kasvoille apostolien eteen. What must I do to be saved? Mitä minun pitää tehdä, että pelastuisin? Well, when a man is in that position, kun ihminen on siinä tilanteessa, you can say to him, hänelle voi sanoa, believe on the Lord Jesus Christ. Usko Herraan Jeesukseen Kristukseen. But if they're not in that position, I wouldn't use that text. Mutta jos hän olisi samanlaisessa tilanteessa, en käyttäisi samaa tekstiä. Because we don't have automatic. Sillä ei meillä ole mitään automaattisia systeemeitä ja kaavoja. Hengen täytyy tehdä työnsä. Näet, mitä David sanoi. Hän otti jalkani kalliolle. Hän laulu minun suuhuni. Ylistyksen meidän Jumalallemme. Monet näkevät sen ja pelkäävät. Aivan niin kuin Filippin vanginvartija. Ja panee turvansa Herraan.
a defense, friends. Mikä suoja siinä, ystävät? Eikö niin? What a defense. Mikä suoja? You see, when the Lord is our defense. Kun Herra on meidän suojamme, suoja-aitamme. It doesn't mean he'll keep us out of trouble. Ei se merkitse, että hän pitää meidät erossa kaikista vaikeuksista. That's not the guarantee. Ei se ole mikään takuu. This is the guarantee. Vaan tämä on se takuu. He'll keep the trouble out of us. Hän pitää ne ongelmat meistä erossa. Kiitos Herra. Now that's the difference. Siinä on se ero. I'd like to you to compare that with 4th Moses. Haluatte vertaa tätä neljänteen Mooseksen kirjaan. Something here in chapter 14. Täällä 14. luvussa on jotakin. And in verse 9. Jakeessa 9. Rebel not against the Lord. Älkää vain kapinoiko Herraa vastaan. Neither fear the people of the land. Älkääkä peljätty sen maan kansaa. They are bread for us. Sillä he ovat meille vain suupalaksi. Remember, these were the two spies who believed. Muista nämä kaksi vakoja, jotka näin uskoivat. And they said, he sanoivat, their defense is departed from them. Heidän varjelijansa, heidän suojansa on väistynyt heistä. But the Lord is with us. Mutta meidän kanssamme on Herra. Fear them not. Älkää te heitä peljätkö. Psalm 121 on vielä yksi pieni sana. Verse 5. Jae 5. The Lord is your keeper. Herra on sinun varjelijasi. The Lord is your shade upon your right hand. Herra on suojaava varjosi oikealla puolellasi. The sun won't smite you by day or the moon by night. Aurinko ei polta sinua päivällä eikä kuu yöllä. And he shall preserve you from all evil. Herra varjelee sinut kaikesta pahasta. He'll keep the trouble out of you. Hän pitää pahan sinusta poissa. Now, just a couple more scriptures, please. Sitten vielä pari Raamatun paikkaa. Would you come quickly to Ecclesiastes? Otamme esille Saarnaajan kirjan. And chapter 7. Sieltä 7. luku. And verse 12. Jae 12. Wisdom is a defense. Viisaus, finished quite different. Mm-hmm. Viisaus on tällainen suoja. Does it say a shadow? No, it says that it's a heritage. Oi. We'll go by the English today. Mennään englantilaisen käännöksen mukaan. Kyllä kaikki enkeli puhuu englantia, eikö niin? Kyllä. Wisdom is a defense and money is a defense. Viisaus on suoja ja raha on turva. Yes, and those of you who are businessmen. Ja te, jotka olette liike-elämän ihmisiä. You know how true that is. Tiedätte, miten totta se on. Eikö niin? Here come angry workers. Tulee vihaisia työmiehiä. We are going to strike. Me teemme lakon. But if you have wisdom, mutta jos sinulla on viisautta, you have a defense. Sinulla on suojasi. And if you can use your wisdom, jos osaat käyttää viisauttasi, then there is peace again. Niin tulee jälleen rauha. Oh, yes, wisdom is a defense. Viisaus on todella suoja. And so is money, of course. Niin on tietysti rahakin. Eikö niin? Kyllä. Here comes somebody and says, joku tulee ja sanoo, very angrily, vihaisena, you owe me 1,000 marks. Olet velkaa 1,000 markkaa. Yes, hetkinen veli, 2,000 markkaa. It's not only a defense. Se oli ainoastaan suoja. You can almost convert him with that. Hänet voi melkein käännyttää sille. Eikö niin? Now just a minute. Odota hetkinen. God's people have something better than either of these. Jumalan kanssa jotakin parempaa kuin nämä kumpikaan. Because there is a wisdom which belongs to God's people. Sillä on olemassa viisaus, joka kuuluu Jumalan kansalle. It is a special defense. Ja se on aivan erityinen suoja ja turva. The Bible's full of these examples. Raamattu on täynnä näitä esimerkkejä. But I'll just call remind you of one. Minä muistutan vain yhdestä vielä. Without telling you the whole story. Kertomatta koko tarinaa. David had a brilliant man counselor. Davidilla oli erinomainen loistava neuvonantaja. His name was Ahitophel. Hänen nimensä oli Ahitophel. This fellow had a special wisdom. Hän oli aivan erityinen viisaus. He was so clever, this fellow. Hän oli niin etevä. But this is what they said about him. Hänestä sanottiin. If you went and asked God, you'd get the same answer. Jos menisi kysymään Jumalalta, niin saisi saman vastauksen kuin Ahitophelilta. Hmm. That's quite a testament. Se on melkoinen todistusmiehestä. I've never had that testimony. Minulla ei ole koskaan sellaista todistusta vielä ollut. Except what I can bring you from the scriptures. Paitsi se, mitä minä voin tuoda esille Raamatusta. But this was a Ahitophel's testimony. Mutta tällainen todistus oli Ahitophelista. And
You can see there's something wrong with his wisdom. Ja sen voit nähdä, että jotain on vikana hänen viisaudessaan. Because when Absalom tried to take the throne. Sillä kun Absalom yritti ottaa itselleen valtaistuimen. He went over to Absalom. Hän meni Absalomin puolelle. Tyhmä. Something's wrong with his wisdom. Jotain on viassa hänen viisaudessaan. But David knew his wisdom. Mutta David tunsi hänen viisautensa. Now David had a friend. Davidilla oli ystävä. And his name was Hushai. Hänen nimensä oli puolestaan Husai. And old Husai was a pretty good counselor too. Ja tämä Husai oli myöskin aika hyvä neuvonantaja. And so David said to him, ja David sanoi hänelle, don't come with me. Älä tule minun mukaani. Go back and join Absalom. Mene takaisin ja liity Absalomiin. So that you can defeat the wisdom of Ahithophel. Jotta voit tehdä tyhjäksi Ahitofelin neuvon. And David cried to the Lord. Ja David huusi Herran puoleen. He waited upon the Lord. Hän odotti Herraa. And he said, Lord, defeat the wisdom of Ahithophel. Ja hän sanoi, Herra, tee tappiolliseksi Ahitofelin viisaus. Okay. Nekemin Hushai. Herran siunausta, veli. And he came. Ja niin hän tuli. Well, you know the story, I won't go. Tiedät kertomukseni, käy sitä läpi uudestaan. But old Ahithophel came with a brilliant strategy. Ahitofel oli aivan loistava strategia. It would certainly have defeated David. Se olisi varmasti saattanut Davidin tappiolle. But one thing Ahitofel had no answer to. Mutta yhteen asiaan Ahitofelilla ei ollut vastausta. He wasn't as wise as God. Hän ei ollut yhtä viisas kuin Jumala. Hallelujah. And David had prayed. Ja David oli rukoillut. You defeat him, Lord. Herra, tee sinä tyhjäksi hänen neuvonsa. You say, use Hushai to defeat him. Hän ei sanonut, käytä Husaita hänen häviökseen. You defeat him, Lord. Vaan Herra, voita sinä hänet. Kyllä. But the Lord used Hushai. Mutta Herra käytti Husaita. But David had his trust in the Lord, not Hushai. Mutta David turvasi Herraan eikä Husaihin. And you know how the Lord defeated Ahitophel. Ja tiedätkö, mitenkä Herra voitti Ahitofelin? It's very, very funny. Se on todella hullunkurinen tapaus. You know, the scripture says, Raamattu sanoo, the foolishness of God, Jumalan hulluus, is wiser than the wisdom of men. On viisaampi kuin ihmisten viisaus. Does God have some foolishness? Onko Jumalakin jotakin hullutusta? Well, that's what the book says. Näin kirja sanoo. Anteeksi, Herra. But that's what the book says. Näin kirja sanoo. The foolishness of God's wiser than the wisdom. Jumalan hulluus on viisaampi kuin ihmisten viisaus. So after the Ahithophel put his wisdom. Kun Ahitofel oli esittänyt viisautensa. Absalom said, Hushai, what do you say? Absalom sanoi, että Husai, mitä sinä sanot? And God took a little bit of his foolishness. Ja Jumala otti hiukan sitä omaa hullutustaan. And completely defeated the Ahithophel. Ja täysin voitti Ahitofelin. It's really amazing foolishness. Se on todella hämmästyttävää hullutusta. Old Husai said. Husai sanoi. Ahitofel's not too good today. Nyt Ahitofel ei ole oikein hyvillä jäljillä tänään. It's no good taking 12,000 soldiers. Ei auta ottaa 12,000 sotilasta. You know what your father is? Tiedätkö millainen isäsi on? There's not a man of war like him in the earth. Ei ole toista hänen vertaistaan soturia. And all his men are skilled war. Ja kaikki hänen miehensä ovat taitavia taistelijoita. And they're angry. Ja vihaisia. You're going to defeat them with 12,000. Jos sinä aiot voittaa edes 12,000 sotilaalla. Not likely. Ei suinkaan. Sir. Hyvä Herra. Gather the whole of Israel for this. Kokoa koko Israel tähän. And you lead them. Ja sinä itse johdat heitä. Now this is the beginning of God's foolishness. Tässä näkyy se Jumalan hullutuksen alku. This is where you can begin to laugh. Tässä voi alkaa jo hymyillä. Because there's one thing about Absalom. Yksi asia nimittäin Absalomissa. He knew how to flatter. Hän osasi mielistellä. But he didn't know how to fight. Mutta ei osannut taistella. Kyllä. Do you understand the difference? Ymmärrätkö eron? He could flatter everybody in Israel. Hän osasi mielistellä ketä tahansa Israelista. And they followed him. Ja he seurasivat häntä. But he didn't know how to fight. Mutta hän ei osannut taistella. And so God says, well, get him out in front. Ja niin Jumala sanoi, että aseta hänet sinne eteen. And of course this appealed to Absalom. Ja tämä tietysti vetosi Absalomiin. He'd never done a job like this in his life. Ja hän on ikänänsä vielä sellaista hommaa hoitanut. For the whole of Israel, he must win, of course. Ja kun on koko Israel takana, hän on pakko voittaa. And Husai said. Ja Husai jatkaa. We'll come on him at night when he's not expecting us. Menemme yöllä hänen kimppuunsa, kun hän osaa meitä odottaa. And if he escapes into a city. Jos hän pakenee jonkin kaupunkiin. Now listen to this. Kuuntelehan nyt tätä. Hopefulness. Oikein hullutusta. It takes the price, friends. Ja se vaatii hintansa. If he gets in a city, jos hän menee kaupunkiin, we'll all bring thick ropes, me tuomme kaikki paksuja köysiä. And we'll put them around the city, panemme ne köydet kaupungin ympärille. And we'll drag the city into the river. Ja kiskomme koko kaupungin sinne monttuun virtaan.
Did you ever hear such nonsense? Oletko kuullut tällaista roskaa ennen? God's foolishness. Jumalan hullutusta. Absalom said. Absalom sanoi. That's it. Se on oikein. Yeah, kyllä. Ahithophel was wise enough. Ahithophel oli tarpeeksi viisas. He went home. Hän lähti kotiin. Put his effects in order. Pani asiansa järjestykseen. And hanged himself. Ja hirttäytyi. Kiitos Herralle. Kiitos Herralle. Oh, you must understand, friends. Sinun täytyy ymmärtää, ystävän. You don't have to be the cleverest person on the world. Ei sinun tarvitse olla maailman viisain ihminen. If wisdom is a defense, jos viisaus on suoja, it doesn't mean the wisdom of this world. Se ei tarkoita tämän maailman viisautta. Do you understand? Ymmärrätän. Do you understand? Ymmärrätkö? You can be a stupid little fellow. Voit olla ihan tyhmä. And you can defeat the wisdom of the wise. Ja voittaa silti viisaiden viisauden. If the Lord is your defense. Jos Herra on sinun suojasi, turvasi. If you wait upon him so he can be your defense. Jos viivyt hänen edessään odottaen, että hän saa olla sinun suojasi. If you be upright in heart. Jos olet sydämeltä rehellinen. As we were talking about all these different things. Niin kuin puhuimme kaikista näistä eri piirteistä tänään. We've got 6 minutes, let's use every one of them. Meillä on vielä 6 minuuttia, käytetään kaikki niistä. Jeremiah chapter 1 and verse 18. Jeremian 1:18. I have made you this day a defense city. Minä olen tehnyt sinusta tänä päivänä varustetun kaupungin, suojatun kaupungin. Iron pillar, rautapatsaan, brass walls against the whole land. Ja vaskimuurin koko maata vastaan. Against the kings of Judah. Juudan kuninkaita vastaan. Sen ruhtinaita vastaan. And the priests. Ja pappeja. And the people. Ja maan kansaa vastaan. I've done it, says the Lord. Minä olen sen tehnyt, sanoi Herra. You're just a little prophet. Sinä olet vain vähäinen profeetta. Jeremiah, my son. Jeremia, poikani. And I called you before you were even born. Ja minä kutsuin sinut jo ennen syntymääsi. And thank God there was no abortion in those days. Ja kiitos Jumalalle, että noina päivinä ei tehty aborttia. Kiitos Herralle. But I called you. Mutta minä kutsuin sinut. And I have made you like a defense city. Ja minä tein sinusta tällaisen suojatun kaupungin. 19. They shall fight against you. 19. Jae. He sotivat sinua vastaan. But they won't prevail. Mutta eivät voita sinua. Because I am with you to deliver them. Sillä minä olen sinun kanssasi ja pelastan sinut, sanoo Herra. Hallelujah. Did you see that? Näitkö tämän? Now that's what you need, my dear friends. Tätä sinä tarvitset, ystävämme. My beloved has a vineyard. Minun rakkaallani on viinitarha. In a very fruitful hill. Hyvin hedelmällisellä rinteellä. And he fenced it. Ja hän aitasi sen. He fenced it. Hän aitasi sen. Now, Second Kings, we got 2 more scriptures. Pari raamatun kohtaa vielä. Toisen kuningasten kirjan. Second Kings 20. Ja luku 20. Verse 6. Jae 6. This is Hezekiah. Tässä on kysymys Hiskiasta. He got sick to death. Hän tuli kuolemaan sairaaksi. Prophet came to visit him. Profeetta tuli käymään. Tell him to put his affairs in order. Käski panna asiat kuntoon. Because he would die and not live. Koska Hiskian oli kuoltava. But he turned his face to the wall and interceded. Mutta hän käänsi kasvonsa seinään päin ja alkoi rukoilla. God sent the prophet back to him. Jumala lähetti profeetan takaisin. He said, I'll add to your days 15 years. Sanoi, minä lisään sulle ikää 15 vuotta. And I'll deliver this city out of the hand of the king of Syria. Ja minä vapautan tämän kaupungin Syrian Assyrian käsistä. And I will defend the city for my own name's sake. Ja minä puolustan tätä kaupunkia oman nimeni tähden. Kyllä. Kyllä. If you go back to the previous chapter. Jos menemme edelliseen lukuun. Or is it chapter 18? Tai onko se luku 18? You'll find Hezekiah doing a very silly thing. Me voimme havaita, että Hiskia toimii tyhmästi. He thought money would be a defense. Hän luuli, että rahaa voisi olla suoja. So he took the silver and the gold. Niin hän otti kullan ja hopean. From the temple. Temppelistä. Which he had put in there. Jonka hän oli itse pannut sinne temppeliin. Ripped it off the doors and everything. Hän repi sen irti ovista ja kaikkialta. And he gave it to the enemy to buy peace. Ja antoi sen viholliselle ostaakseen. Rauhan. That was worldly wisdom and it was foolish. Se oli maailman viisautta ja tyhmyyttä. Money is no defense. Ei raha ole mikään suoja. Unless God is in it. Ellei Jumala ole antamassa siihen suojaa. Wisdom is no defense unless God is in it. Ei viisa ole suoja, ellei Jumala ole siinä läsnä. And a little bit of his foolishness is enough to do the trick. Ja vain vähän hänen hullutustaan saa asiat toistepäin. Yeah. Same with this. Sama tässä. An army is a defense. Armeijako on suoja. But here's Hezekiah in a siege. Mutta tässä Hiskia on piiritetty. Closed in.
siis sisälle piirretty. Can't get out. Aivan kuin vallotettuna. He's got an army. Hänellä on kyllä armeija. They're pretty weak. Mutta ovat aika heikkoja. But the Lord is the defense. Mutta Herra on heidän suojansa. You remember what happened that night, don't you? Muistat, mitä tuona yönä tapahtui? The angel of death went out. Kuoleman enkeli lähti liikkeelle. 185,000 dead soldiers next morning. Ja seuraavana aamuna oli 185,000 kuollutta sotilasta. Yes. How does this apply to you and to me? Kuinka tämä koskee sinua ja minua? Well, you know your own history. Tunnethan oman kansasi historiaa. And when the Russians were invading you? Kun venäläiset olivat tulossa teidän maahanne. And you had a beautiful army. Ja teillä oli kyllä erinomainen hieno armeija. And they did a great job. Ja ne tekivät hyvän työn. And a million Russian soldiers died. You ja know. Lähes miljoona venäläistä sotilasta kuoli. Trouble is they had so many millions more. Mutta pulma oli siellä, että siellä oli niin monta miljoonaa lisää. Till your president's wife went on the radio. Ja sitten presidentin vaimo puhui radiossa. Called the nation to pray. Kehoitti koko kansakuntaa rukoilemaan. God heard, didn't he? Ja Jumala kuuli rukouksen. And the Russians never took one more yard. Ja niin tämä venäläisten eteneminen Suomeen pysähtyi. Hallelujah. The Lord was your defense. Herra oli teidän suojanne. Yes, well, it applies in things like that. Se soveltuu myöskin tämmöisiin asioihin. But let me tell you of friends of mine. Minä kerron eräästä ystävästäni. Had a tremendous problem in business. Hän oli erittäin suuri ongelma liike-elämässä. And because they had obeyed God. Ja koska hän oli totellut Jumalaa. They suddenly found themselves blocked in. Hän huomasi yhtäkkiä olevansakin motissa. And of course, money was the defense. Ja raha tietysti oli suoja. So then, these two brothers were believers. Nämä kaksi veljeä olivat uskovia. They had some prayer. He rukoilivat. Lord, touch the bank director. Herra, kosketa pankinjohtajaa. One stayed in the office to pray. Yksi jäi sinne toimistoon rukoilemaan. The other took the papers and went to the bank. Toinen meni paperit mukanaan pankkiin. And after a while he came back with jonkun a smile. Ajan kuluttua tuli takaisin hymyillen. And said, kiitos herralle, I've got the papers from the bank. Olen saanut pankista paperit kuntoon. Here they are lending us the money. He lainaavat meille rahaa. We are broken out of our problem. Me olemme murtautuneet tästä mottitilanteesta. So they decided to have some prayer and thank the Lord. Päättivät käydä rukouksen ja kiittää Herraa. And while they're thanking the Lord, heidän kiittäessään Herraa, God made it very clear to one of them. Jumala antoi toisen heistä ymmärtää hyvin selvästi. I don't want that bank loan. Minä en halua sitä teidän pankkilainaanne. I will do this thing for you. Minä hoidan tämän asian. So they stopped praying. Ja lakkasivat rukoilemasta. And he says to his brother, do you know what? Hän sanoi veljelleen, do you know what God said to me? Tiedätkö, mitä Jumala sanoi minulle? He said, maybe it's what he just said to me. Ja hän sanoi, ehkäpä se on sama, mitä hän juuri minullekin sanoi. God doesn't want the loan. Jumala ei halua sitä lainaa. Kyllä. So they opened the safe. Avasivat kassakaappinsa. And they threw the bank papers right at the back of the bottom drawer. Heittivät nämä pankkipaperit sinne pohjalle. And locked it. Ja löivät ovet kiinni. And said, now Lord, we're in your hands. Sanoit, Herra, nyt olemme sinun käsissäsi. And they had to pray day by day. He joutuvat rukoilemaan päivä päivältä. They got together to wait on the Lord day by day. He joutuvat viipymään jatkuvasti Herran edessä. And day by day he looked after. Ja päivä päivältä, askel askelta Herra hoiti asioita. Just enough for each day. Joka päivälle juuri riittävästi. Till he took them through into a large... Kunnes hän vei heidät siitä ahtaasta läpi avaralle. You know that God blessed that business so much. Ja tiedätkö, että Jumala siunasi tuota liikettä siinä määrin. When those Christian men were the leaders of it. Kun nuo kristityt veljet olivat sen johdossa. They led the world in their type of engineering. Heidän insinööritaidossaan tai konerakennustaidossaan he olivat maailmassa aivan johtavia. And every time they changed their designs, ja aina kun he muuttivat omia piirustuksia under divine direction, Jumalan johdatuksesta, the rest of the world had to change too. Niin muu maailma joutui myöskin muuttamaan piirustuksia, including the Americans, jopa amerikkalaiset, or go out of business. Muut olisivat menettäneet kilpailukykynsä. Kiitos herralle. This is a business down in Denmark. Tämä on eräs liike Tanskassa. Well, let's just pray, shall we? Rukoilemme. Lord, we want to thank you today. Herra, tahdomme kiittää sinua tänään. That you put a fence around your garden. Että sä olet asettanut aidan oman puutarhasi ympärille. And we rejoice in these things, Lord. Me iloitsemme näistä asioista, Herra. Great is the Lord and greatly to be praised. Suuri on Herra ja suuresti ylistettävä. But help us to walk along this way. Mutta auta meitä vaeltamaan tätä tietä. Deliver us from
to our human folly. Vapauta meidät inhimillisestä virheestä, erheestä. Teach us how to wait upon you. Auta meitä odottamaan ja viipymään edessäsi. So quickly we want to use our own wisdom. Liian nopeasti yritämme käyttää omaa viisautta. Deliver us from it, Lord. Vapauta meidät siitä, Herra. Make us victorious through Jesus. Voittajia Jeesuksessa. And keep our focus on him. Ja auta meitä pitämään polttopisteemme hänessä. Hänen nimensä tähden. Amen. Amen. Amen.